Sami Aittokallio nyt tällä viikolla CHL välierä ja se oli voitollinen mettä finaalia kohti ja nyt viikonlopun back to back pelit KalPaa vastaan ja 6 pistettä ja vaan 2 maalia päästit näissä peleissä, varmaan aika tyytyväinen olet. No joo, ihan hyvä viikko ollut tosiaan, että tosi tärkeä se tiistain peli ekana siinä, että se hoidettiin kunnialla ja nyt sitten oli tosi hyvät 2 peliä tässä KalPaa vastaan, että saatiin toimeen pieni orastava tappioputkikin tuossa sitten heti katki, että se oli tosi hyvä. Ei ole aika selvä peli teillä, että 5-1 voitte ja hyvissä ajoin saatte matsiin, niin käännetty se itselleen peliin. Mutta tänään sitten KalPa taistelee kovaa ja kuitenkin pitkälle asti vastaan. Joo, ja oli niillä eilenkin muutamia paikkoja siinä, mutta tosiaan tänään sitten ne oli vähän paremmin siinä mukana, että oli paljon kovempia ja taistelikin enemmän, että eilen se oli vähän semmoista läpsyttelyä heidän osaltaan, mutta kyllä mekin pelattiin tosi hyvin eilen, että ei voi ottaa yhtään meiltä pois. Että tosi hyvät 2 peliä pelattiin tuossa ja tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Nyt kääntyy niin sinä matsit koko ajan. Jyppi on ollut perhänen kova iskus tässä. Nyt pelatte 2 kertaa heitä vastaan tuossa tiistain keskiviikon, niin varmaan aika mielenkiintoinen haaste on Jyppi. On todellakin, että niillä on ollut nyt tosi kova putki tuossa viimeiset varmaan parikymmentä peliä. Että siinä täytyy olla kyllä tarkkana ja tiedetään, että kun Jyväskylään mennään, sieltä on aina vaikea ottaa pinnoja muutenkin, niin tarvii olla kyllä hereillä heti alusta lähtien siellä. Sä oot CHL:ssä pelannut todella hyvää kautta tällä kaudella. Paljon nolla pelejä, torjunut todella hyvillä prosenteilla tuon joukkueelle voittoja ja sä vielä teet finaaliin asti. Pääsitte pelaamaan CHL-finaaliin Frölundaa vastaan kotihallissa, niin varmaan aika kiva mahdollisuus. On, no ihan uskomattoman hieno mahdollisuus, että pääsee pelaamaan Euroopan seurajoukkueiden mestaruudesta, että ei ole koskaan päässyt tuommoista kokeja, ihan innolla odotan sitä. Kauteen lähit Iiro Tarkin kanssa, mutta Iiro päätti lopettaa uransa erilaisten syiden takia, niin Rääniemen Sami on tullut tuolta pelin kanssa sun maalivahti tandemiksi tai pariksi ja vielä on lainasopimus kuitenkin hänellä kasassa, ettei tiedetä, että jatkaako loppukauden. Mitä on Rajun kanssa maistunut yhteistyö? Tosi hyvin, että siinä on tervepäinen nuori mies, että samanikäisiä ollaan ja aika samantyyppisiäkin sillä tavallaan, että tosi hieno ollut olla Rajun kanssa tossa ja Iiron kanssakin oli todella hieno työskennellä, että siinä on yksi parhaimmista maalivahdeista, kenen kanssa on ollut samassa joukkueessa, mutta ikävä, että hänellä päättynyt tollain, mutta toivottavasti löytää jotain uutta nyt sitten. Ajatellaan niin kuin sun kautta, joukkueen kautta, oli koko ajan niin nouseva, että on ollut vähän hankaliakin hetkiä sulla liigassa, mutta sä oot päässyt aika kovalle tasolle tällä hetkellä. Tämä viikko taisi olla semmoinen ihan mielenkiintoinen koetinkivi tavallaan, että taso pysyy niin kuin kaikkein kovimmat sen tuli tässä. No joo. Tasona. Joo, ja onhan se nyt siis totta kai ollut vähän huonompia pelejä ja parempia pelejä tuossa kauden aikana, mutta kuitenkin iso juttu on ollut, että aina on melkein pystynyt taistelemaan voitosta, että se on kuitenkin se molarin tehtävä, että pystyy antaa joukkueelle sen mahdollisuuden ja välillä se menee sillä, että molari kantaa, välillä pelaajat kantaa sitten molaria, että se on vähän semmoista joukkueena kun ollaan, niin kaikki tarvii aina toisiaan tässä. Kiitos Sami haastattelusta, tsemppiä ensi viikolle ja sitten CHL-finaaliin. Kiitos.